Eli marraskuun 11. päivä, kello on puolta päivää ja joki näyttää virtaavan vielä aika villisti, eli aika poikkeukselliset kelit täällä ja sen takia meillä on vähän poikkeuksellista urheilulajia. Eli Harrinivassa vielä koskenlasku jatkuu, ekstriimiä. Levillä peruttiin maailmancupin kisat, mutta sepä ei meitä vielä elantoa. Eli lähdetään kokeilemaan tällaista laskua tällaisen vuoden aikaa. Katsotaan mitä siitä tulee. Kilometriä tultiin alaspäin, joki virtasi mahtavasti. Oli hienoja jäälautteja joissain kohtaa ja kauniita jääkukkasia siellä täällä. Niin upea luonto kuin voi luonto olla. Semmonen, mitähän täällä olisi asteita nollassa, veden lämpötila pikkusen plussan puolella. Jos Lapin luonto on kaunis, niin se on kaunis. Tää oli vielä mahtavampaa kuin kesällä. Kerrassaan loistava.